tervetuloa uuden videon pariin, koska mä siis jos lisää näitä videoita, niin noin laita tonne alle, kommentoi jos haluat lisää. Siis on tämmösiä basic videoita. Eli tää on niinku semmonen upea kasvallinen viikko. Joo. Voisi laittaa parit hiukset päällekkäin. Mä löydän sen yhden. Kiva. Ja nyt mulla tähän väliin mä vähän muokkaan näitä värejä. Mä voisin jättää väreiksi. Koska mä haluan tähän jotain. Joo, sit mä kans tolleen pois. Tolleen ja mä laitan tässä välissä muuten hiukset ja noin koska mun pikkuset oli vähän häiritseni, mä tiedän nopeasti lähetyksi. Mä laittaa kengät tässä välissä, voidaan vähän muokkaa. Koska tää on se mikä ei se haittaa. Löytä vähän. En kokonaan tällaiset ehkä pankin jaksoon. Ja siis jos haluat lisää tämmösiä videoita, niin laitat tonne alle. Ja noin. Laita silleen. Kommentoi alas, jos haluat lisää tällaisia. Minähän teen näitä ja tää on nyt ihan muuten vain teen tällaisen. Otetaan vaikka toi. Mä pikkuisesti varmaan hyppyytyä, jos mitä varmaan ihan järkyttävältä, mitä haittaa. Noin, mehän nyt on kaikki tää läppuasia. Voi kyllä mulle kuoi. Otan paletista. Kuntala. Heitin vielä. Wow. Mä heitin. Mä kuolen, jos mä sieltä keksin. Joo. Se sen siis näitä koodeja. Mä voisin tehdä näistä koodeista videoita, jos vaan haluatte. Mä en jaksa katsoa. Minä. Mä annan täällä videolla katsoa. Tää on kesken. Jotenka voitte. No niin, kaikki muu. Varmaan viimeinen tyyli. Tässä mä oon 5, mutta blokkaan mun nimen. Kyllä mä sain jolti ihan hyvät. Tässä minä ja no. Kiitos kun katsoit tämän videon ja nähdään seuraavassa videossa, ja se toivon mukaan on se minun kuvaama pitkä videoni. Mut hei hei, moikka! Joo, vedetään muuta kuin posse tähän.
Otetaan mun vaatteet pois. Tää on pose. Moikka!